What up? Mä oon Kimi Patova ja tervetuloa uuden videon pariin. Eli nyt olisi tarkoituksena mennä ajaa. Ensimmäinen ajopäivä täällä. Ja nyt lähdetään tuohon meikäläisen hallille. Otetaan sieltä kamat ja lähdetään kohti rataa sitten lämmittelemään renkaita. Kamat saatu kyytiin ja siinä meidän hallilla oli vähän ruuhkaa, mutta mulla on semmonen pian loossi siinä. Mulla on siinä on Nikin yksi pyörä ja sitten mulla on pari pyörää siinä ja omat kamat. Ja tosiaan nyt käytiin kaupassa ja hakee vähän bensaa ja nyt lähdetään suunnistaa sitten tonne rataa kohden ja päästään ajelemaan. Radalle päästy. Renkaat lämpärissä. Nyt odotellaan, että renkaat lämpää ja päästään ajaa. On hieno keli nyt eilen ja tänään on ollut tosi lämmin keli. Että Suomi-poika pystyy vetää sortseen ihan hyvin. Nyt vetää ton ekan setin tos ja mitä mä oon joku vartin, niin ihan on se hauska homma. Ja vähän yllätti itteä, että hyvin sai ajosta kiinni. Tietysti kyllä se huomaa, että on vähän tauko ollut, mutta aika rentoa ajamista oli heti aluksi ja oli hauska. Pääasia oli hauska. Ja mennään kovaan. Fly mad, I'm like choppers, choppers. Better kill those risks, cold blooded monsters. We fly as doctors, doctors. It's not the one of a million, we'll reach those risks. I'm a center fielder, then I won't deny that one. Never could toss, look at my eyes, I'm on the rocks. Toinen setti ajettu ja kyllä niin kuin huomaa, että ei ole ajanut pitkään aikaa. Että niin kuin kädet puutuu ihan oudosta paikoista ja vaikka on niin kuin fysiikkatreeniä tullut aika paljon tässä viime kuun aikoina, mutta
ajokunto on silleen aika heikko niin kuin käsien osalta, että puutuu kädet, mutta tota, kyllä se tästä, kun saa vaan tuntejalle ja tota, pääsee ajaa, niin tota, mikäs tässä ollessa. Nyt tuli loppuillas tota, aika paljon actionia, pitäis äkki parturis käydä vähän siistiytymässä sitten tota, tää äkkiä käydä vielä reenaamassa, mutta tota, lyö tää video nippuun tässä vaiheessa ja tota, hyvin täällä on mennyt, että tota, paljon tullut reenattu, et viime viikko oli vähän kipeä, mutta nyt siitäkin on selvitty ja ensi viikolla pääsee ajaa uuden tiimin kanssa sitten Valenssia 3 päivää ja niitten kanssa tulee nyt aika paljon ajoa, että se on aika hyvä. Ei siinä mitään. Kiitos kun olet tänne asti videon kattonut ja laitetaan somet haltuun ja se on moi.